moro ja mä ajattelin kuvata nyt vihdoinkin sen 50 tilaajan spesiaalin. On tällä hetkellä yli 60 tilaajaa, mut kuitenkin. Aloitetaan. Eli tästä kun tullaan huoneeseen, niin tässä on mun pöytä. Siinä on joku tommonen lippis, aurinkolasit, kaukosäädin ja sit kuulokkeet. Nää on SteelSeriesin Xperia V3. Sitten tossa on joku vanha puhelin. Siinä mun näppäimistö, se ei nyt näy kunnolla jostain syystä. Sitten tossa on mun mikrofoni. Maksoi 8 €. Ei paha. Sitten tossa on mun hiiri. Sekään ei näy. Tuossa on kaiuttimet. Tuossa näyttäisi joku Samsungin 21 tuuman TV. Tuossa lompakko. Ja sitten tässä on itse kone. Se on joku Acerin valmis kone, ei mikään kovin hyvä. Siinä on parempi virtalähde ja näytönohjain. Pistän sitten koneen tietoja näiden muidenkin tavaroiden tietoja vaikka tuohon johonkin sivuun. No sit tosiaan tossa on, tässä koneessa on joku vika, en tiedä emolevyssä varmaan, että kun pistää kuulokkeet niinku reikiin, mihin ne pitää laittaa, niin niistä ei kuulu mitään. Niin on tämmönen USB-äänikortti ja siitä aiheutuu semmonen häiritsevä ääni. Te olette saattanut huomata sitä mun striimeissä. Tai jos te olette puhunut munkaan TeamSpeakissa tai jotain. Tosta saa tommoset niinku ikään kuin ledit. Ne on oikeesti jouluvalot. Laitoin ne tolleen. Tossa on mun tuoli. Siinä on vähän vaatteita. Tommonen muutaman 100 €. Ihan oon tyytyväinen. Tossa on tuoli. Siinä on jotain kaapeleita ja hattu. Ja lattialla on jotain tavaraa. Siinä on puhelinluettelo ja jotain krääsää. Sitten tossa on mun sänky. Tossa mä nukun. Ja nukun. Tossa on yöpöytä. Siinä on jotain. Tossa on jotain romua. Ja siinä on mun kaappi. Siinä on pari reppua. Tossa on jotain tavaraa. Tossa on kello. Tämmönen video tällä ai niin. Tossa on jotain tauluja. Mut joo, tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja se olisi niinku ensi kertaan. Moro!